Joo, ennen kuin mä pistin kahvia tulille ja ennen kuin mä otin ton peräkantosta naamariin, niin meikäläinen avasi yhden kirjeen. Ja sitten kun mä olin avannut sen, mä katsoin sen kirjeen, tai sen lahjoituksen, mikä sieltä tuli, niin hyi helkatti. Eli katsotaan kuvaa. Se oli ensiksi ihan tämmönen kuva. Se oli ensiksi tämmönen. Sieltä tuli tällainen. Ihan näppärä CD-elokuva. Voi olla ihan jees. Voi olla ihan jees elokuva tämmönen. Mutta kun mä avasin tämän sisällön, niin tää sisältö vähän mua niinku rupes vähän jo niinku nostattaa nokkaan. Hyi helkatti. Ja sit kun mä avasin, niin katso. Mitäs sen sisällä olikaan? Täyttää paskaa siellä on. Hyi juman kautta. Toi on ihan paskaa toikin. Tuossa kuvassani. Hyi, ja haisi meinaan, paska haisee. Kun mä avasin ton, ihan selvä paska haisee. Kun avasin ton noin, hyi saatana. Selvä paska sieltä oikein tuoksahti. Paska, mikä paska. Näin. Äkkiä laitoin sen kirjeeseen ja laitoin roskiin ja pien sen pois, ettei täällä enää haisettui. Se oikein tuoksahti. Tuoksahti, sellainen källi. Ensiksi mä katson elokuvaa ihan jees. Mutta sit kun avataan se källi, että se källi voi olla semmoinen, että siellä on Bengalin tiikeri, mutta tällä kertaa ei ollut Bengalin tiikeriä, ei hiilekilettä, ei mitään muutakaan jauhoa, vaan paskaa, suorastaan sanottuna. Ja haisi heti. Sen heti tunnisti, että se on paskaa, kun se haisi sen verran sellaisen, että heti sen tunnisti. Ja hajusta päätellen. En tiedä, miten toi kirje on päässyt läpi meikäläiselle, toi kirje, kun se ei ole haissut sitä kirjeen läpi. Ihme, että se ei ole kirjeen läpi tullut toi haju. Että se olisi alkanut haiseen toi kirjeen, kun se lähetetään, niin se kirje ei haissut, kun se lähetetään, vaan silloin vasta, kun mä avasin sen, niin sit pölähti. Kun en mä haistanut tuossa muutenkaan mitään, kun se oli mulla ollut tuossa toi kirje jonkun aikaa. Kyllä se semmoinen vähän aikaa oli toi kirje avaamattomana. Sitten kun mä avasin, niin ei pölähtänyt vielä. Mutta sitten kun mä avasin sen levyn kannen, niin sitten pölähti se haju sieltä. Oi. Kyllä meinas oksa lentää, kun mä sitä haistoin. Kyllä se niin raju tuoksu oli, että tämmönen källi. Oletko sinä saanut yhtä rajua källiä niin kuin meikäläinen? Että laitetaan paskaa DVDn sisään. Näin, mutta ei siitä sen enempää. Semmonen trolli tällä kertaa. Tuntuu, että täällä vieläkin vähän nokkaan tulee semmosia pieniä tuoksuja siitä, että täällä paska haisee. Ihan välillä tulee semmonen tuoksu, että täällä paska haisee. Välillä käy nokkaan semmonen pieni tuoksu, että missä se paska haisee. Mutta ei siitä sen enempää.